Lottaです。おはようございます。今は朝もう少しで朝4時、その朝日を見に行こうかなって思って、寝る前に撮影します。そして前から思ってたんだけど、たまにはフィンランド語で喋ってみようかなって。そして日本語の字幕はつけます。でも結構半年前とかから考えてるから、今度こそ実行しようかなって思って、今からフィンランド語に切り替えます。No niin, Lotta tässä. Tuntuu oudolta puhua suomea, kun mä oon niin tottunut, että aina mä puhun japania, kun mä otan videoa. Mä nyt kävelen tonne rannalle. Kello on kohta 4:05 pitäisi nousta aurinko, mutta täällä on jo tosi kirkasta. Tällaista maisemaa. Mä oon täällä, missä mä yleensä aina oon. Kuvaan kävelyvideoita. Nyt on ollut vaan tosi paljon kävelyvideoita, koska ulkona on niin kaunis ilma oikeesti. Siis talvella sit taas talvella sit mä vaan kuvaan sisällä, niin nyt pitää ottaa kaikki irti tästä, kun pääsee ulos ja on oikeasti kaunis ilma ja linnut laulaa, kaikki kukat kukkii ja Suomen kesä on tosi kiva. Se monien mielestä on parasta aikaa. Et mä tykkään talvestakin, mutta talvella on niin pimeetä niin se on aina piristää, kun tulee kesä. Kesällä taas sitten ei ole ollenkaan pimeetä. Joo, huomenna tähän aikaan mä oon lentokentällä. Mä menen viimeinkin sinne. Mulla viikko sitten alkoi loma. Nyt on ollut ennen lomaa mun työvuorot meni silleen, että mulla oli 2 viikkoa niinku putkeen yövuoroa ja sitten siinä välissä oli kyllä aamu ja iltaa, mutta mä en nyt sit kun loma alkoi niin saanut rytmiä käännettyä, niin mun rytmi on vieläkin yörytmissä. Eli mä oon nyt niinku mennyt aamulla vasta nukkumaan, niinku, että jos mä menen aikaisin, niin mä menen 4 ja sitten jos mä menen myöhään, niin mä oon mennyt 6 aamulla nukkuun ja sitten iltapäivällä vasta herännyt, että rytmi on ollut vähän mitä on, mutta tavallaan ihan hyvä, koska nyt kun me mennään USAhan, niin meidän aamulla on niitten yö, niin tavallaan mä oon kääntänyt jo rytmin valmiiksi. Nyt mennään metsään. Joo, sellaista. Ei oikeesti oon ottanut vaan rennosti. Nyt toukokuu meni nyt videotta, että 1 videon sain otettua, mutta joskus käy niin. Aina ei niinku, joskus pitää ottaa taukoja. Varsinkin nyt kun mulla alkoi kesäloma. Vitsi oikeesti Suomen luonto. Vähän harmittaa, että mä oon nyt viikon ollut vaan niinku... Oon mä käynyt joka päivä jossain, mutta mä oon nyt vähän pelannut tosi paljon. Että ei oo tullut käytyä kävelyillä.
Että tavallaan tosi ihana, että nyt pääsin käymään tälleen varsinkin ennen auringon nousua. Täällä on tosi kiva, kun ei ole ketään ihmisiä ja katsotaan, että nähdäänkö me auringon nousu vai onko tuolla pilviä. Tossa mä olin viime kerralla. Tossa. Täällä on niin tyyntä. Tuolla mä olin viime kerralla, mutta nyt mä haluaisin mennä tonne. Joo. Sellaista. Onks kaikilla siellä saatteko te otettu kesälomaa? Suomessa on pakko ottaa kesälomaa. Kesäloma on 4 viikkoa ja talviloma on viikon. Ja se on pakko pitää. Että siinä ei ole niinku vaihtoehtoja. Mut mä oon ymmärtänyt, että Japanissa ei kauheasti lomia pidellä, että et saako siellä pidettyä, että jotain, mitä mä oon ymmärtänyt, niin Golden Week on semmonen, milloin ihmiset on lomalla ja sitten Obon, olisiko Obon, sehän on elokuussa. Et mä en tiedä miten, niin kun Suomessa on silleen, että on pakko pitää loma ja jossain saa sen otettua, että ottaa loman rahana, mut kunnon firmat niin ei saa. Onkohan täällä ketään? Tää on hyvä tähän aikaan kuvata, kun täällä ei ole ketään. Tää on niin tyyni tää. Joo, mulla on ollut viikko nyt kesälomaa. Että ja tiistain, siis tiistain aamulla 4 mä lähden lentokentälle, että 7 lähtee lento. Mennään Kööpenhaminaan ensin ja sitten Kööpenhaminasta meiltä lähtee San Franciscoon lento. Oi. Kanadahan ei taas, niillä on näköjään poikaset. Mut jos mä menen tänne, niin ne ehkä menee veteen. Toivotaan, että ne ei hyökkää. Ei näy kauhean hyvin varmaan, mutta ne on tosi söpöjä noi poikaset. Älkää hyökätkö, please. Tää on yksi mun lempipaikka. Tässä on hiekkaranta. Mä en oikein mennyt uimaan tosta hiekkarannalta. Nyt siinä on näköjään levää. Mä en tiedä, onks sinilevää tänä vuonna vielä. Täällä on näin paljon. Tää on niinku Kanadahanhien näköjään. Tänne mun lempipaikkaan ei nyt pääse. Ehkä mä en mee. Noi on vähän vaarallisia. Mutta täällä on tosi ihanaa. Mennään takas. Ei häiritä näitä poikueita. Joo. Tosi kivaa. Kivaa tavallaan mennä reissuun, mutta toisaalta olisi kiva olla Suomessakin, kun täällä on nyt näin kaunista.
Joo, mä kävin tällä viikolla kampaajalla. Vähän niinku tällä kertaa jätettiin tähän näin pitkään eteen, mutta toi saa häihin hyvin hiukset. Joo. Tavallaan harmi, että menee, tavallaan se kesä menee Suomessa sit ohi, kun 2 viikkoa menee siellä Jenkeissä ja sitten sitten on viikkolomaa. No okei, mulla on vielä viikko, että mä voin viikon nauttia vielä. On mulla kyllä tulee vapaapäiviä sit taas, mut pitäisi vaan lähteä ulos. Joskus on niin vaikea lähteä ulos. Tai silleen kun jää sisälle, mä oon semmonen sisäihminen, että kaikki mun harrastukset on sisällä. Et jos mä tykkään lukea, opiskella japania, videoita oon tehnyt nyt, eli se editointi, sitten pelata, eli lukee mangaa, kattoo sarjoja, niin ne on kaikki sisällä. Niin sitten se on vaikea lähteä, tai silleen helposti vaan jää sisälle. Mä en tiedä, pystyykö kukaan samaistumaan, mutta se on sellaista se on mulla. Näitä koloja mä mietin täällä maassa. Täällä on tämmösiä koloja, että onkohan nää niinku asuukohan kaneja noissa koloissa. Mä luulen, että siellä saattaa olla rusakoita. Niitä on tosi paljon täällä. Täällä noita koloja. Mä tulin takas tänne, missä mä olin viime kerralla. Täällä on täällä ei oo Kanadaa, niin täällä ei oo hanhia. Tuolla oli mä olin äsken tuolla. Toi kallio tuolla. Niin siellä oli hanhiperheitä, niin en voinut mennä sinne, koska häiritsin heidän perheaikaansa. Ai vai. Oi vitsi, tuolla on kurki. Näkyyköhän? Siis kurki näkyy tosi harvoin. Hitsi. Katsotaas. Mä en tiedä. Saako tätä zoomattua? Ei näy, mutta tuolla on kurki. Sitä ei varmaan näy, vaikka mä menisin tonne. Voin kokeilla. Mä en tiedä, näkyykö, kun Japanissahan kurki on, eikö se tuo onnea, kun paperistakin voi niin origami kurjen tehdä. Niin onko se yleinen sitten lintu Japanissa, mutta mä siis viime vuonna johonkin näihin aikoihin tai kesällä mä näin kurjen aika lähellä meidän kotiin. Ja en mä tiedä, koska oliks mä ikin nähnyt? En mä varmaan ollut nähnyt luonnossikin kurkea. Mutta se lensi yhtäkkiä, tai siis niinku, mä pääsin aika lähelle ja sitten se lensi pois. Ja se oli jotenkin tosi hienoa.
Mä yritän nyt päästä tonne jos tuolta toiselta rannalta näkyisi se kurki paremmin. Tuolla on vähän sumua, niin mä en tiedä näkyykö sitä niin hyvin, mutta mennään katsomaan. Koita olla hiljaa, niin ei joku pyöräilee tuolla. Onkohan menossa töihin? Jossain tuolla se oli se kurki. Mennään katsomaan. Oi, näkyykö? Se lentää. Oh my god, vitsi se on niin hienon näköinen. Itse sitä ei näy niin hyvin tässä. Onko tuolla toinen kurki? No, mä en viitti mennä niin lähelle, koska se varmaan lentää pois. Mä vaan häiritsen, jos mä menen lähelle, mutta se on hieno. Tosi hieno eläin. Joo, sellaista tänne Suomeen. Ei niinku nyt mitään kummempaa. Mä otan taas sitten Japanista. USAsta. Mä otan sieltä Kaliforniasta taas videoa ja mä otan kameran mukaan, niin mä saan sielläkin kuvattua, että pitäisi olla aikaa, tai aika menee aina nopeasti. Katsotaan, hengaillaan paljon kavereitten kanssa ja sitten on ne häät. Mutta mä laitan taas videoa. Tässä oli aamulenkki. Piti nähdä auringon nousu, mutta ei täällä nyt niinku vielä näy. 2 minuutin päästä pitäisi nousta aurinko, mutta tää oli tässä. Ja mata ne kono Finland ko sampo douga ga ima ouwarimasu. Ja mata ne. Moi moi!